Lentopalloviikko vartissa. Seurassasi Riina Peltonen. Taas on torstai ja torstaihan meillä on aina lentopalloa täynnä. Ja studiossa on Valepan keskipelaajia kaksi kappaletta. Tervehdys Markus Kaurta. Hyvää päivää. Ja tervehdys Daniel Jensen van Doorn. Hei, terve. You can speak really good Finnish. Thank you, that's all I know. That's enough. Hei, mutta aloitetaan Markuksen kanssa, kun tässä on niin paljon kaiken näköistä taas tapahtunut. Mutta ekaksi me halutaan kuulla vähän, että kerro jotain tästä näin maajoukkueturnauksesta. Niin, mehän oltiin tuossa MM-kisossa ja meiltä oli Valepastakin, niin oli justiinsa tämä Van Doorn, niin oli Kanada maajoukkueen mukana ja sitten minä upi. Esko, Niko ja sitten Sirilän Tommi, niin oltiin sitten Suomen paidassa. Että aika moni kaveri oli mukana ja mahtava reissu. Paljon suomalaisia faneja etenkin Varnassa. Todella hyvin saatiin niin kuin siitäkin imettyä hurmos päälle ja saatiin pelattua hyvää lentopalloa. Ja monesti aina sanottiin, niin kuin, että Valepan ryhmä monta kertaa kaikissa uutisoinnissa oli tämä niin kuin Valepan kolmikkoa tai tämmöistä. Niin, olihan siinä meidän joukkueessa oli paljon tuota Valepan pelaajia. Onhan se seurallekin varmasti näkyy tosi hyvin seura myös sitä kautta, että maajoukkueessa on tosi paljon seuran pelaajia. Ja todella mukava itsellekin, että sitten samoja kavereita, kenen kanssa on pelannut kauella, niin on sitten mukana siinäkin, että Tuttua porukkaa siis ympärillä ollut kesänkin ajan. Mikäs olisi paras muisto tuolta noin MM-kisoista niin kuin kentän ulkopuolella? Kentän ulkopuolella? No kyllä se kentän ulkopuolella niin oli ehkä parasta, kun käytiin ihan vaan vapaa-päivänä jossain kahvilla ja sitten saattoi jotain suomalaisia faneja tulla siihen ja jutella vähän aikaa. Ja sitten totta kai siellä oli hienot kelit ja hieno paikka oli kyllä, että kyllähän tuommoinen nyt jää sitten taas siltä, jos mietitään niin kentän ulkopuolisia asioita, niin mieleen ihan hyvin. Mites sitten katsoit varmaan? Ehditkö viikonloppuna katsomaan finaaleja? No kyllä, me tuon lakkapääpelin jälkeen niin bussissa kerettiin jonkun verran katsoa, mutta ei me ihan koko peliä, mutta kyllä me osa nähtiin sitä finaalipelistä. Oliko voittaja yllätys? No Puola paransi kyllä niin peliä koko ajan, että ei se sitten kun näki tota jo niissä aikaisemmissa niitä pelejä, kun katsoi siinä niin ja näki niiden pelaavan, niin kyllähän se niin kuin vahvalta se meno näytti, että ei se enää sitten siinä vaiheessa, kun ne voitti, niin enää siinä vaiheessa. Mutta kyllä siinä vaiheessa, kun ne lähti pelaamaan näitä finaalipelejä, niin itse odotin ainakin, että joku muu olisi ehkä pystynyt tällä kertaa voittamaan. Ne on kovia miehiä, ne puolalaiset. On joo, ja saatiin tosiaan pelata niitä vasta alkulohkossakin, että kyllä hyvin pistettiin hanttiin Puolaakin vastaan, mutta ei meille ihan riittänyt kuitenkaan siinä, mutta ei tarvi omaa suoritusta hävetä ainakaan. No ei kyllä. Ja sieltä kun tulitte MM-kisoista, oliko se peräti tiistaina vai maanantaina? Maanantaina saavuttiin illasta ja sitten yhdet treenit tiistaina ja sitten lähdettiinkin jo aamureenien kautta Akaaseen. On. Ja siis tämähän oli vasta, että saitte aamutreenit ja siinä oli ekaa kertaa joukkue kolla. Joo, siinä kohtaa oli sitten niin kuin eka kertaa joukkuekoolla, että silloin tiistaina nähtiin illalla hallilla ja pidettiin kuusikkoharjoitukset ja siinä sitten oli niin kuin oikeastaan meidän yhteistä näkemistä, että kaksi kertaa nähtiin ja sitten tuota bussilla Akaaseen ja pelikäynti. On, ja Akaa-pelihän oli kaunista katseltavaa. Joo, olihan se ensimmäinen peli aina kaikkia vähän, sitten kun paljon uusia kavereita, niin se vähän aluksi ei homma lähde ihan rullaamaan, mutta oli varmasti yleisöön menevä peli, että siellä oli vielä paljon, hyvin oli näytti olevan mökki täynnä, että oli hyvä tunnelma pelata ja Akaakin pelasi hyvällä tasolla ainakin mun mielestä, että pystyi haastamaan meitä ajoittain todella hyvin. On ihan myös, niin kuin heille varmaan akalaisille tosi kiva, että yhden erän sitten nappasivat teiltä. Joo, siinä, varsinkin siinä erässä, niin Mikko se Joni, tuttu varmasti kaikille, jotka seuraa lentopalloa, niin tuttu kaveri ja astui kyllä isoon valoon siinä, että teki paljon pisteitä ja onnistuivat. Ja Junturan kanssa, vanha tutkaparihan hän on jo Saimaa Valloista aikoinaan, niin kyllähän se homma näytti toimivaa aika nopeasti niillä kahdella varsinkin.
Sieltä mukava 3-1 voitto. Ja sitten teillähän oli torstai. Oliko välipäivä, oliko vähän lepoa vai treenasitteko silloin? Ei, kyllä silloin treenattiin aivan täysillä, että ei siinä tarvii kuitenkin käyttää aika hyödyksi, että meillä on isot pelit tulossa mestarien liigakarsinnassa, että tarvii oikeasti käyttää aika hyväksi ja oppia tuntemaan porukkaa totta kai. Että sitten reenin kautta ja sitten lähdettiinkin Raisioon sitten. Minkälainen tunnelma ja meininki oli Raisiossa? No Raisiossa oli hyvä tunnelma. Heillä on taas uusi porukka ja saivat vielä Kaisla Salon Samulin siihen mukaan. Kova vahvistus todellakin Loimulle ja kyllä mun mielestä niin kuin Loimukin ajoittaa erittäin vahvaa peliä niin kuin osoitti, varsinkin puolustuspelaamisessa, että osoittivat, että niin kuin ei ole mikään helppo pala. On, ja ihan siis tiukkaa vääntöä, että kunnon treeniä myös oli se peli. Joo, kyllä siinä sai tehdä sitten taas koko illan hommia, että sehän oli viisarainen peli. Saatiin mitattua myös sitä omaa tasoa, että mitä se tällä tolla niin kuin, että kuitenkin noin kaksi peliä niin näytti, että mitä niin kuin, kun ollaan oltu vähän aikaa yhdessä, että siellä on näytti meidän ehkä heikkouksiakin, että mihin meidän tarvii sitten niin kuin salilla keskittyä kuitenkin joukkueena. No, ja sultakin erittäin onnistunut peli, 15+12. Joo, että siinä alun pienen takkulun jälkeen niin sitten saatiin taas Mikon kanssa homma rullaan normaalimpaan tapaan ja torjuntapelikin tuntui ihan lähtevää. No. Hienoa, mutta sitten ei paljon ehditty lepäilemään. Tehän lähditte tonne noin Rovaniemelle lauantai-aamulla 9:00. Joo, siitä oltiin 12 jälkeen kotona ja sitten siinä piti pistää pelipaita kuivaa ja kengät kuivaa ja sitten pakata jo edellisen seuraavan aamun tavarat. Ja seuraavana aamuna sitten bussi ja semmoinen 11 tuntia menikö siinä matkassa, että illalla oltiin sitten perille joskus 7:30 aikoihin. Se kuulosti oikein niin kuin mukava tuommoinen reissupäivä. Joo, hyvä palauttava semmoinen bussimatka siihen. On istuskella siellä. Mites, pystytkö Markus nukkumaan bussissa? Ja kyllä siinä alkumatkasta pystyy, että oli se edellis illan rasitus kuitenkin sen verran, että se pystyy jonkun pari tuntia siinä niin kuin silmiä pitämään kiinni ja lepäämään. Mutta kyllä siinä sitten sitä aikaa kulutettavaksi oli kyllä ihan tarpeeksi. On. Ja täällähän siis Lehtimäki pelasi passarin paikkaa ja oltiin vähän niin kutsutulla kakkosmiehistöllä matkassa, mutta pelihän sujui aivan loistavasti. Niin, no sitten ehkä se etu, mikä tuolla NS, jos joku haluaa käyttää kakkoskuusikkoa, mutta tämä meidän niin kuin nuorempi kaarti matkassa, niin kun meillä on kuitenkin suuri osa viime kaudella pelannut kuitenkin paljon reenissä samalla puolella, niin se löytyi todella hyvin mun mielestä niin kuin se peli ja saatiin homma rullaan sitten kun pienet hermoilut alta pois ja sitten kun kaikki heittäytyi pelille, niin kyllä se niin kuin oli mukava pelata. No. Oliko vielä Rovaniemellä semmoinen kunnon niin kuin lentopallotunnelma ja taika siellä hallissa? No kyllä se itselle on, kun 2 vuotta siellä pelannut, niin se on se hallin astuminen aina mukava tunne ja samassa paikassa käynyt koulunkin ja tällaista, että siitä on ihan kivoja muistoja Rovaniemestä ja kyllä se aina itselle tuo tunnelma joku lähetään Rovaniemelle, että vanhaan kotikaupunkiin saa palata, niin se on aina mukavaa ja siellä on paljon tuttuja ja myös verkon toisella puolella paljon tuttuja. Vähän niin kuin olisi ollut tämmöinen lomaviikonloppu sulle. No loma ei ole loma, mutta kyllähän tuosta nauttii tästä hommasta, niin kyllä sitä jaksaa tehdä. Oh, lomalta tuntuu ja 1-3 voitto sieltä ja täydet pisteet. Joo, siellä oli hyvä peli ja lakkapäältä niin kyllä Valepasta viime vuodelta tuttu Peetu Mäkinen niin osoitti, että on mennyt eteenpäin ja antoi kyllä niin kuin oli kaverilla selvästi haluja näyttääkin meille vähän, että niin kuin että millainen kaveri on päästy menemään, mutta mukava sähinä oli ja siellä oli vähän sanotaan, että henkistä peliäkin verkolla aina välillä. Että, loistavaa. Että se on aina mukavaa piristettä, että vähän sanoja vaihdetaan verkon läpi puolta toiselle. Maustetta peliin. Joo.
on. Hei, nyt tuli niin paljon juttua, että me otetaan pieni kahvitauko tähän väliin. Lentopalloviikko vartissa. Seurassasi Riina Peltonen. Lentopalloviikko vartissa. Seurassasi Riina Peltonen. Jatka taas meidän lentopallotorstaita. Studiossa meillä on edelleen JVD. Hi, hello. Ja Markus Kaurto. Morjesta. Mulla on, täällä on kaksi keskaria tällä hetkellä, mutta se, että kun Valepalle mikään ei riitä, niin Tommi Siirilä on myös saapunut tänne Valepaan. On aikamoinen kaari. On, meillä on tällä hetkellä kyllä niin kuin joka pelipaikalla on aika hyvä tuo kilpailutilanne, että kyllä se ruokkii niin kuin jokaista varmasti yrittää niin kuin ihan joka päivässä hommissa ihan mitä tekee, että saa siinä on tarvii tehdä hommia sen eteen, että pääsee pelaamaan varmasti jokaisen. Kyllä, kyllä. Et ei ole mitenkään itsestäänselvää, että ketä on siellä aloituskuusikossa, mutta myös on pelejä todella paljon. Joo, pelejä tulee olemaan taas aika paljon, että tämä nelinkertainen sarja, niin pelit lisääntyy, vaikka joukkojen määrä tippu ja sitten on kapit ja mestarien liigat päälle ja sitten vielä totta kai kauden jälkeen playoffit ja kaikki, että kyllä niitä pelejä on tarjolla. Kyllä, pelattavaksi. Ja nyt hei, sunnuntaina päästään vihdosta viimein Veksvelle pelaamaan. Ja sieltähän tulee Oulun että vastaan. Kysytään se tähän alkuun, että mitäs niin kuin tämä on nyt viimeinen teidän vähän niin kuin peli ennen sitten suurta ensi viikon keskiviikon peliä. Niin minkälaisiin niin kuin tunnelmiin lähdetään tähän peliin? No totta kai. Ensinnäkin kiva päästä kolmen vieraspelin jälkeen kotio pelaa. Veksvellä on aina mahtava pelata ja tuntuu uudekin kaverit tykkäävän Veksvestä kovasti ja odottavat hekin kaikki, että kaikki puhuu kuva, että haluaa nähdä, että millainen tunnelma on ja millainen kannatus ja mitä kaikkea sitten taas Veksve tarjoaa ottelutapahtumana. Että kyllä se niin kuin itsekin odottaa tosi kovasti, että päästään kotiyleisö eteen ja sitten kun Etta tulee vastaan, että oma vanha seura kanssa, niin onhan siinä taas jännitteitä on ilmassa. Kyllä, kyllä. Ettahan pelaa huomenna Hurrikaania vastaan tuolla Hurrikaanilassa ja sitten ilmeisesti Tampereella viettävät mukavan lauantai-päivän rentoutuen ja valmistautuen teidän peliin. Miltäs näyttää tämän vuoden Oulun Ettan joukkue? No sehän on aivan samaa, mitä se on ollut nyt monet vuodet, että siellä on runko pysynyt aika samana kuin silloin, kun mäkin olen siellä ollut, ettei sinne ole tullut kuin pari lisäystä ja runko heillä on sama, todennäköisesti samaa lentopalloa, mitä aikaisemmin, että puolustavat hanakasti ja tykkäävät niin kuin pitää pallon elossa ja se, että he lyö niin kuin paineen vastapuolelle, että pitää oikeasti hyökätä kovaa eikä turhautua siihen, että kun palloa tulee aika paljon takaisinkin, että se on, niin kuin, se on sitä, että on tavaramerkkiä. Kyllä, kyllä. Onko Etta nyt hyvä vastus vähän tähän niin kuin kenraaliharjoitukseen kohti ensi viikon keskiviikkoa? Totta kai, että on aivan mahtava vastustaja siihen, että pelaavat kuitenkin niin kuin ilosta ja hieman ehkä ärsyttävääkin lentopalloa. Se on hyvää harjoitusta, että se oma maltti pitää vaan pitää. Kyllä, kyllä. Tulee taas hyvää tunnetta peliin, kun Etta astuu mukaan. Mutta sitten hei, ensi viikon keskiviikkona Sastamalassa pelataan Veksvellä ja siis Levoranta Forstore. Anteeksi. Forstore Levoranta Sastamala kohtaa tämän Istanbul BBSK:n. Mitäs onko ennakkotietoja tästä turkkilaisesta joukkueesta? Heillä taitaa olla täysin turkkilainen runko, sen verran tiedän ainakin. Ja sitten, että siinä on osa Turkin maajoukkueen pelaajia, mutta turkkilaisella rungolla taitaa vetää tämän vuoden ja on, niin kuin, on tasokas vastustaja. Ihan, ei tuossa sarjassa ei tule niin kuin huonotasoisia, että on vaan toistaan kovempia vastustajia ja loppua kohti vielä vaan koveneet. Se on, mutta näen, että tuossa otteluparissa meillä on erittäin hyvät mahdollisuudet, mutta se startti on erittäin ratkaiseva. Kyllä, ja tässä myös yleisön tuki on erittäin tärkeä. Totta kai se kotiyleisön tuki on, millä sitten saadaan se ekstra boosti, mikä saattaa tehdä sen pienen eron sitten kahden tasaisen joukkojen välillä. Kyllä, ja te lähdette sitten Turkkiin. Niin, mikäs päivä me sinne lähdetään? Mulla on tuo
lähettekö te maanantaina? Pelihän oli sitten viikon päästä keskiviikkona. Me saadaan viikko kerrallaan aina ohjelmaan. Teillä on niin paljon pelejä, että ei pysy perässä, mutta seuraavalla sitä seuraavalla viikolla lähette Turkkiin. Joo. Että siitä ei itsellä kyllä sitten mitään tietäisi, minkälainen kotihalli tai minkälainen kotiyleisö heillä on. Että se on ihan itselle mysteeri, mutta varmasti tässä joukkueessa on niin paljon kokeneita pelaajia, jotka on nähnyt tuotakin liikaa ja noita joukkueita, niin varmasti he osaavat kaikkia valmistaa siihen, mitä tuleman pitää. On. Mahtavaa. Mutta ennen kuin te pääsette sinne Turkkiin, niin teillähän on sitten ensi viikon lauantaina, teillä on ensimmäinen peli tuolla Tampereella Kauppisport Centerissä, ja siellähän teille vastaan tulee sitten Hurrikaani. Joo, eli viime vuoden finaali ja kapifinaali vastustaja, eli aina rakas Hurrikaani. Hurrikaani tulee ja siitä tulee varmasti tulinen vääntö, että siellä on tullut ainakin uutena kaverina niin Henrik Porkka keskari, joka on taas meille maajoukkuesalleille tuttu kaveri, joka on muutaman vuoden ollut siellä meidän kanssa. Tuo tuohon joukkueeseen ulottuvuutta torjuntaa ja hyökkäykseen ainakin, että hyvä kiinnittyinen poika. Ja sitten Emeli Koukihan tekee kanssa paljon, sekin on Suomen paidasta tuttu ja Hurrikaanin paidasta ennestä ei tuttu, että siellä on hyvä nippu kanssa koossa. Mitenkäs te odotatte näitä Tampereella pelattavia pelejä? No kyllähän siis, onhan se kiva päästä näkemään, että en ole ikinä itse pelannut tuolla kauppisentterissä, että minkälainen paikka on. Ja sitten totta kai kiinnostaa se, että kuinka paljon ihmisiä löytää paikalle. Että toivottavasti tulee, että Tampere vetäisi hyvin porukkaa, ja koska Tampere mun mielestä kaupunkina kuitenkin pitkillä lentopalloperinteillä ansaitsisi sen, että siellä se lentopallo olisi kiinnostuksen kohteena. No. Ei muuta kuin sinne ensi viikon lauantaina katsoa, mutta ensin nyt sunnuntaina Veksvelle ja keskiviikkona Veksvelle ja lauantaina Tampereelle. Niin, tässä on katsottavaa tulee olemaan niin kuin, ja kannattaa tulla paikalle jännittää ja kannustaa, että me tarvitaan sitä. Otetaan vielä pieni kahvipaussi tässä ennen kuin päästetään JVD ääneen. Yes. Lentopallo viikko vartissa. Seurassasi Riina Peltonen. Lentopallo viikko vartissa. Seurassasi Riina Peltonen. Ja sitten jatketaan juttua Valepan keskipelaajan Daniel Jensen van Doorin kanssa. Ja hänhän oppinut jo hienosti suomea. Kerrohan meille Dan, että mitä tykkäät Sastamalasta? Mukavia emisiä. No, täällä on kyllä mukavia ihmisiä. Ei voi muuta sanoa. Miltäs toi Sastamala näyttää? Kaunis. Kaunis. On. Varsinkin nyt, kun on syksy ja todella upea ruska täällä. Ja kyllähän täällä kelpaa olla. Mutta mitäs nyt, kun täällä on hiukan yli viikon ollut, niin miltä teidän joukkue vaikuttaa? Vahva ja kokenut. No sitä se kyllä tasan on. Paljonko Markus sulta sitten nousee puntilla, kun olette niin vahvoja? Kyllä sitä nousee. Niin paljon, että ääneen sanoa. Mutta te olitte viime viikon perjantaina pelaamassa tuolla Raisiossa, niin minkäsmoinen tunnelma oli siellä Raision loimun salissa? Valepän fanit loit tunnelman. Niinpä tietenkin. Ei tarvitse odottaa, että vastustaja luo tunnelman, kun omat fanit tulee mukaan ja luo sen tunnelman. Aivan mahtavaa, aivan mahtavaa. Mutta hei, miten sitten niin kuin joukkueen sisässä, niin kukas on vähän niin kuin teidän iloisin ja valoisin pelaaja? Alan, Brasil. Teidän uusi libero. No ei, sunnuntaina nähdään, kun mennään sinne Veksvelle, että kuinka iloinen ja valoinen hän on. Mutta mitäs muuten odotat tältä sunnuntain kotipeliltä? Veksvän tunnelma. Veksvellä on aina taattu tunnelma ja varsinkin nyt tasan tänä viikon loppuna kaikki sinne mukaan. Mutta hei, teillä on Oulun Etta siis tulossa vastaan, niin onko sun mitään ennakkotietoa tästä Oulun Ettan joukkueesta? Ronkainen en kova. Nuori ja suomalainen. Kyllä, kyllä. Ronkainen on kyllä aika kova kaveri ja tuttua että laatua nuori ja suomalainen. Mutta sitten myös, kun Etta-pelistä pääset eteenpäin, niin ensi viikon keskiviikkona teillä on iso peli Veksvellä. Niin miltä se tuntuu? Mitä odotat? Jännittää.
se on suuri mahdollisuus. Se on kyllä iso mahdollisuus teille. Siitä sitten napata voitto, niin on helpompi lähteä sitten Turkkiin taas pelaamaan. Mut mitäs nyt yleisesti odotat tältä kaudelta? Mestari. Niin, totta kai. Mestaruuttahan me kaikki täällä odotellaan, vai mitä? Kyllä, tavoite on uusia tuplamestaruus ja edetä lohkovaiheeseen ja ehkä jopa pidemmälle mestarien liigassa. Oh, loistavaa. Hei, mitä Dan haluat sanoa vielä meidän kuuntelijoilta? Nähdään pelissä. Odotan sitä. Hyvä. Fanien tapaamista kannattaa kyllä odottaakin. Sitten meillä on vielä viimeksi Janne Kangaskokko kävi studiossa ja hän heitti tällaisen kysymyksen seuraavalle. Ja kysymys kuuluu, mikä on Suomen kansallispeli? Pesäpallo. Aivan oikein, Finnish baseball, pesäpallo. Mahdotko tietää, kuka sen keksi? No idea. Ei mitään idea. Katsotaan, olisiko Markus Kaurtolla ehkä vastausta. Ei ole kyllä mitään kärryä, mutta mä veikkaan tähän Olli Kuoksen. Melkein. Tahko Pihkalahan se oli. Hei, tää oli aivan loistava juttu tuokio. Kiitos kovasti Markus Kaurto, että kävit studiolla. Kiitos. Ja kiitos kovasti Dan, että kävit studiolla. Kiitos. Ja hei, tsemppiä, iloa ja valoa teillä sitä pelattavaritta. Joo, haluan vielä sanoa, että kaikki vaan pelejä katsoja luomaan tunnelmaa Veksvelle, että meillä pelaajat erityisesti odottaa ja meillä on tänä vuonna kova joukko, että tulkaa katsomaan. Sinne sunnuntaina siis. Lentopallo viikko vartissa. Seurassasi Riina Peltonen.